Okei, tuolla on ilmeisesti se... Vittu! Ai, se ampunutkaan mua. Attention. Prisoners refusing to comply with orders shall receive immediate punishment and be thrown into the pit. Katsotaas... Tänne varmaan kuuluu sit mennä. Jaa, ei kuulukaan. Onks tuossa ovi? Pääseekö tosta läpittää? Ei, okei. Tosta ei mennä mihinkään, eikä tosta. Tässä ei päästä mihinkään. Aha, tänne. Wow. Tule. Yes. Siinä oli tommonen niinku... Tuolla meni tommonen... Se on toi valo, joka liikkuu tuolla. Siihen ei parane joutu. Mä veikkaan, että siitä tota noin niin... tulee hälytys. Joten odotetaan kiltisti, että se tekee uuden lenkin. Mennään taas. Okei, okay, nyt päästiin tänne. Saa se jäädä siihen, niin sillä niin väliä on. Tuskin täällä... nyt... Mä oon nyt täällä näin. Okei... Okay. Ilmeisesti mä oon menossa oikeaan suuntaankin vielä kaiken lisäksi. The mainframe. Security will be tight. Yep. I like a challenge. Yeah. Hardware. I miss the old days. Rock solid machinery and no childproof programs. This is not the coder here. Onks toi vartija vai niinkun... Mikä tyyppi tää? Okei, heti kun se kääntää selkänsä, niin niskat nuri. Ups. Okei, lyö. Lyö. No vittu. Yes. Tänne pitää tehdä skalppeli. Onko se skalppeli? Mikä se on? Okei, eli nyt me päästään aseisiin kiinni. Security breach in mainframe area. Possible breakout attempt. Now things get interesting. Jep. Tässä on pirun hyvät musiikit kanssa tässä pelissä. Mähän sanoin samaa freelanceristakin, jos sen videon olette kattonut. Mutta siis... Tässä on mun mielestä tosi hyvät musiikit kanssa. Miten sä mut näet? Kuolta nyt jumalauta. No niin. Ensimmäinen pois pelistä. Vittu, menetin yhden palkin kesteen. Vittu. Perkele. Rupettaa limpasta. Oho. No niin.
ammuksi. Loistavaa. Oh, perkele. Ai. Vittu. Onneksi oli toi nano medi yksikkö tuossa noin. Au. Bring it on, prisoner. Yes. Tuolta jatkalta saadaan haulikko. Se lampu on. Oh yes. Äkkiä kiivetään ylös vaan. Piiloudutaan varjoihin, jos sieltä tulee lisää porukkaa. Katsotaan vähän. Haam. Huu. Toi oli ilkeesti tehty jätkä. Pitääks mun mennä tonne alas vai pysyä täällä ylhäällä? Ees henki pois. Ilmeisesti pitää mennä alas. Ai. Joo. Lisää haulikon kutei. Oi, loistava. Mä olen, että se kohta on hyvä lopettaa ja jatkaa myöhemmin. Heti kun toi ei on otettu pois pelistä. Kiitos. Ja jatkuu taas siitä, mihin jäätiin. Pystyks mä ampun tällainen kuikuille? Ei pysty. Okei, odotellaan, että kestoa tulee taas lisää, ettei tarvitse... Helvetti. Okei, uusi lipas kehi. Noin, sinne meni ensimmäinen tyyppi. Ja meni toinen jätkä. Okei, kestot on täynnä, niin mun ei tarvitse... Ai hitto, mä olisin ehkä voinut ampua nää räjät, nää laatikot, tai toi, noin, tynnyrin näköiset hommelit tosta. Hei. Oh, perkele. Musiikka. Toi noin, käydään kuitenkin tuo ylhäällä ensin. Mun tekis kovasti mieli hommata noi ammukset itselleni. Niitähän ei oo koskaan liikaa. Tosta ei ainakaan mennä. No. Ja sit käydään hakentamaan toisen kirjan ja ammukset. Ladataan kuitenkin ensin. He's dead. I got a dead body here. Missä se äijä? Tuliko se siellä, missä se haulikotyyppi oli justi? Oo. Oh. Ai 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 ai. You are so dead, prisoner! Itte oot. Vittu osuin päähän. Loistavaa. Tuo saa hei tupakin muut. Haa. No. Jei! Lisää bonuskamaa, mitä te ette kuitenkaan näe missään vaiheessa. Oi, no. Hyppäis alas. No, perkele. Lakkaa steppaamasta siinä ja mene. Kerran hakeen senkin ammukset mun. Luodit kelpaa aina, koska niitä tarvitaan. Mennään tästä sisään. Wow, kun on pimeätä.